Tervehdys! Tällä videolla testaamme Solis-kultivaattoria, johon on lisätty työsyvyyden säätöpyörät. Kiinnitä sopivan kokoisilla kiinnikkeillä kultivaattorin runkoon rakenneputki, johon hitsataan nokkapyörän kiinnike ja kiinnitetään nokkapyörä. Lisää rajoitin nokkapyörän sivusuuntaisen pyörimisen estämiseen. Testiajopäivä. Testiajossa perunan noston jälkeinen maa muokattiin kultivaattorilla. Maaperän laatu oli perunalle sopivaa hiekkamultaa. Nosta kultivaattori ylös aina kun käännät ajosuuntaan. Muokkaussyvyyden säätö tapahtuu muuttamalla säätöpyörän korkeutta alas tai ylös. Nostolaitevipu on ajon aikana ala-asennossa. Säädä työntövarren avulla kultivaattorin runko työskentelysyvyydessä vaakasuoraan. Sänkimaata muokattaessa kultivaattorin työjälkeen jää osa sänkimassasta pinnalle, mutta maa-aines muokkautuu halutulta syvyydellä.